Kyllä yleensä parasta on laatu, journalistinen laatu ja se, että viikonkokemuksessa voi sanoa, että jengi on täällä kivalla tavalla yleläistä ja tykkää olla töissä Yleisradiossa. Sellainen hyvä henki on välittynyt mulle kyllä heti alussa jo. No, päätoimittajahan on kaksi hommaa. Ensimmäinen homma on se, että pitää hoitaa ikävät asiat pois alta, koska hyvät asiat kyllä hoituu muutenkin. Ja toinen asia sitten katsoo pidemmälle tulevaisuuteen, mihin ollaan menossa. Ensi kuukautta, ensi vuotta, viiden vuoden päähän, mihinkä journalismi on menossa ja mitä kansalaiset tarvitsee. No, ne nyt voi olla ihan mitä tahansa, siis pieniä henkilöstöasioita, isoja yhteiskunnallisia kysymyksiä, saattaa tulla Yleen kohtaan painetta ulkoa päin, ihan laidasta laitaan, pienestä ja aivan massiivisiin juttuihin. No, tietenkin elämässä tärkeintä on rakkaus.